on iso eläin ja se, että kun siellä on se villi luonne olemassa ja sen kun saa niin kun hanskaa jotenkin ja hevonen on hirveän luottavainen, kun se ymmärtää, että ihminen on hyvä johtaja, joka voi luottaa, niin ne on uskomattomia eläimiä, miten palvelualttiita ne on. Mä oon tietysti tykännyt aina niin kouluttaa eläimiä. Aikoinaan pienen lapsena koulutin mummon kanoja siellä Ilomatsissa. Mutta tänä päivänä hevosta on osa mun elämää aika vahvasti. Keikolla pitää käydä, että voi pitää hevosia. Tämä on enemmän semmoinen elämäntapa, että tässä ei voi niin laskea tunteja, eihän tässä mitään järkeä ole, mutta tämä on niin lähellä sydäntä tämä homma ja varsinkin tänä päivänä, että tämä koulutusasia on tärkeää ja asiat painottuu niin, että aina viikkopäivät on niitä hevospäiviä ja sitten viikonloput käydään keikolla. Ja mä oon aina sanonut, että hevosta on kuullut ensimmäisenä mun uudet laulut. Että hevoset tykkää, kun mä tuossakin äsken hyräilin hevosille, niin se hyräinen hyni, se on semmoista rauhoittavaa ja hevosen kieli on semmoinen, se kaipaa sitä, että hän löytää viestiä ihmisestä semmoista rauhallisuutta. Että äkkiliikkeet, semmoinen hätäinen, pelokas ihminen, se on huono hevosihminen. Ja hieno hetki mun elämässä, että mut on valittu EM-joukkueeseen. Tämä on ensimmäinen kerta, milloin meillä on Suomesta joukkue. Mennään kisaamaan Reiningissä Euroopan mestaruutta ja se on musta kiva niin tämän lajinkin kannalta. Meillä on tiimi ja tiivis kaverijoukko, jotka lähtee huumorihengellä, mutta kilpailumielessä kuitenkin. Mennään kilpailemaan Augsburgin, Saksaan. Se on semmoinen amerikaanaisen tapahtuma ja sinne mennään. Se on hieno hetki. Musta on tärkeää, oli se sitten mikä ratsuhevonen tahansa, että se olisi pyöreä. Takaosa tekee töitä, selkälihakset tekee töitä, mutta suusta se on pehmyt. Mä mielellään opetan 4 pohkeen paikkaa. Se pohja, mikä on tuolla satulavyön etupuolella, kun istutaan taaksepäin, niin täytyy lähteä peruuttamaan. Se pohja, mikä on tuossa roikkuu kohti suoraan, jos tehdään sivuttaisliike, hänen täytyy laskea päätä alaspäin. Joo. Ja sitten se pohja, mikä menee vielä taaksepäin, tarkoittaa eteenpäin. Sitten se pohja, mikä menee vielä taaksemmas, tarkoittaa takaosa väistöä. Eli on 4 pohkeen paikkaa, jolla on tarkka merkitys. Eli enempi ratsastetaan hevosten jaloilla, eikä vaan täällä roikuta. Että se on tietysti, paljon ihmiset on siltä liikaa täällä kiinni. Jopa joillekin on jopa se oman tasapainon kanssa. Pitää olla täällä, jotta pysyy kyydissä. Ja toinen tietysti, mikä on vesten maailmassa, on istunta. Että jos mä istun taakse, mä työnnän jalat eteen, hänen täytyisi lähteä peruuttamaan. Välillä vielä vähän lämmitellä. Ja siihen sitten liittyy semmoinen maaginen sana kuin wow. Wow-sana tarkoittaa aina peruutusta. Eli kun se pannaan se hevonen kiitolaukkaan ja sanotaan wow, niin se vetää liinat kiinni ja mielellään haluaisi peruuttaa. Wow, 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 wow. Että niin. Ja sitten se, että mikä musta on aina tärkeää, että hevonen kuuntelee ratsastajaa. Ja jokainen askel on control, että liian paljon ratsastellaan hevosen kanssa ja hevonen kattelee jonnekin muualle ja ratsastaja täällä jotain säätää. Eli pitää olla nettiyhteys, langaton nettiyhteys. Me vedetään sitä tänä päivänä siihen, koska se on helppo kaikkien meidän ymmärtää, että jos nettiyhteys katoo, ei tule töistäkään mitään. Sama on tässä. Korvat on indikaattori. Vihreä valo palaa, kun korvat on noin. Nettiyhteys katoaa, ahaa. Mutta jos mä teen jonkun liikkeen täällä, niin silloin kun mä en tee mitään, silloin hän saa kääntää korvat eteen ja vähän kateella. Mutta jos mä teen jonkun liikkeen pohkeella, nettiyhteys pitää palautua välittömästi. Että tätä pitäisi paljon treenata myöskin ratsastajien, että hevonen keskittyy kuuntelemaan. En halua ratsastaa hevosen kanssa, korvat törröttää eteenpäin. Mun mielestä enkkumaailmaan pitäisi viedä ajatusta myöskin, että tätä selästä käsi voisi tehdä jotakin töitä. Ettei hevonen pelästy, jos mä nostan kättä tai mä teen jotakin täällä. Että ajatellaan, että voitaisiin tehdä, kun mä katon tonne, hevosen pitäisi lähteä jo tonne. Mä haluan olla myöskin tarkka siinä, kun tehdään siirtymiä. Pää ei saa nousta, vaan se pitää olla tuolla alhaalla. Jos hän yrittää nostaa päätä, mä vähän huomautan. Hei, mä oon täällä. Kun mä haluan hidastaa,
Siinä on montakin tapaa, mutta yksi tapa on se, että mä hynisen. Hänen pitää hidastaa. Toinen tapa on se, että mä avaan sisäpohkeen. Hän pitää hidastaa. Ja kolmas sitten se, että mä istun alas enempi. Jos mä kisoissa käytän näitä 3, niin toivottavasti mä saan hyvän hidastuksen aikaa. Kengät sankarin tahdon antaa, loimen lämpöisen sulle tuon. Kaura annoksen kultaisen kantaa, taas huomenna kohdataan. Kengät sankarin tahdon antaa, loimen lämpöisen sulle tuon. Kaura annoksen kultaisen kantaa, taas huomenna kohdataan. Joo, hyvä. Jes, hyvä. Yeah. No. Ja hevoset tekee uskomattomia asioita sit kun on valmiita. Ne ei tee aikaisemmin. Mun täytyy odottaa, auttaa häntä ymmärtämään. Ja salaisuus on tässä toistot. Pitää tehdä toistoja. Eli mitä enemmän mä saan niitä hyviä kokemuksia, niitä, että hän säilyy hengissä, sitä paremmin hän rupeaa luottaa. Se rakentuu niistä pienistä palasista. Mä en voi häntä patistaa, ahistaa jotenkin, ei. Mielestäni on tosi hienoa, että tämmöinen tapahtuma on saatu niin monen vuoden jälkeen. Onko se yli 50 vuotta, mitä sitä on mennyt aikaa, että tämmöinen tapahtuma ollaan stadionilla hevosten kanssa. Ja mäkin olen kuulemma mukana siellä sunnuntaina sitten. Ei tiedä vielä ratsastetaanko vai koulutetaanko hevosta, mutta katsotaan. Mutta tosi sydämellä on mukana tässä touhussa. No se on vaikea paikka varmasti, mutta semmoista olisi tärkeää, että hevoset tulee sinne riittävän ajoissa. Että niillä on aikaa tutustua siihen, että niitä voidaan juoksuttaa siellä, niitä voidaan ratsastaa siellä, että ne niin tottuu siihen. Että on se ihan selkeä, mennään vaikka ihmiset sinne yhtäkkiä sen stadionille, niin kyllä me vähän huulipyöränä katsellaan siellä, että kyllä minusta on tärkeää, että siinä hevoselle annetaan aika tutustua siihen ja ne voi vähän rentoutua sieltä, mutta se, että pitäisi pystyä juoksuttaa siellä, niin kuin varmasti pystytäänkin. Minusta on niin tärkeää, että se ratsu, kun yhteistyö toimii, että se kuitenkin se hevo löytää turvan siitä ihmisestä. Tulkaa ihmeessä katsoa, se on varmaan aivan uskomaton tilaisuus, että nähdään hevosia vanhassa olympiahengessä siellä ja erilaisia lajeja. Siellä on poniratsastusta, siellä on keppihevoset ja kaikki. Se on koko perheen tapahtuma. Me tulemme Stadikalle syyskuussa. Tule sinäkin.